No päivää, päivää. Vieläpä sitä tuossa ollaan studion lauteilla. Siellä onkin jo joku katselijoista kysynyt, että mihinkä se on se selostaja Sepponen sieltä oikein hävinnyt, mutta eihän tässä nyt vähän pienet YT:t on ollut tossa ja on sitten näistä kentä lakkohommaa pietty ja sovittu vähän näistä työehdoista täällä, että ei nyt sentään aleta täällä ihan ilmaiseksi tätä työtä tekemään. Mutta niin on niistä päästy sovintoon ja hommat pääsee jatkumaan täältä selostuskopista käsinkin. Kyllä vaan, tässä on nyt kaksiosainen video, tähän on kahden tammen kiipeilykaadot. Ja tähän oli jo syksyllä käytiin katsomassa ja sitten tuli niitä pohjevammoja ja tää jäi silloin syksyllä tekemättä. Jotenka tää nyt sitten piti ottaa tähän sitten lopputalveen. Hiljalleen saatu niitäkin hommia sieltä jo sovittua viimeisiä pois. Ja tästähän se hiljalleen lähtee sitten. Siitä lähti ensimmäinen latva noin sinne putosi. Ja aika ahas paikkahan tuo on, mutta onneksi ainakin nyt ensimmäinen latva meni kohtalaisen hyvin maahan. Sehän meni hyvin sinne. Tää on yllättävän liukkaita kohtia, kun lunta on. Kun se on vähän just se lämpötila ehkä sellainen, että se on aika, tuntuu, että menee nopeasti nuoskalle, niin se sulaa tohon ja tekee siitä aika liukkaa sitten. Se on, kun hanskallakin ottaa jostain kiinni, niin se nopeasti niin sulaa tohon ja sitten se tulee livakaksi. Etenkin just tuo köysikin, niin se kun jää vähän lunta, niin ei jos nyt ollut niin väliksi tämä lumeen tulo. Eilen oli joo. Ihan hyvä. Pitäisikö se ottaa tosta toi nyt sitten. Samalla. Tää on kyllä. Tästä saisi ehkä pikkupätkän siihen sahahommaan. Jostain tästä jos laittais poikkia tohon loppuun. Niin. Mut sitten tästä taas. Tulee mutka tähän, niin. No tää on tässä joku 18 senttiä ehkä. Ei pistä. Paljon se pitäisi olla? On lähemmäs 30. Aa, no sitten sitä ei saa kuin tuolta alhaalta. Joo. Joo. Ok. Pitäisikö se ottaa tosta noita nyt sit? Kun me on tässä saman tien tässä huudeilla niin sanotusti. Tosta noin. Joo. Toi auki. Aika ilkeesti viheltää tuo tuuli kyllä. Vaikka ei pitänyt kylmä olla, niin kyllä se vaan näköjään viima käy. Joo, se tuuli tekee äkkiä sen. Mie en huomannut kyllä kattoo, että oliko edes pakkasta tossa aamulla. Kai se vähän oli, kun se on kuitenkin pakkas lumeen sata. Oho! Aamulla, joo. Joo. Ei ollut mitään mittaria eikä mitään. Niin, niin. Joo, vähän oli liukkaat kelit tuossa. Ei tosiaan olisi ollut ihan väliksi enää tuo lunta käydä satamaan, mutta niinhän se vaan heitti sitä. Ja siinä oli semmonen aste 2 pakkasta tuossa, mutta se on kuitenkin tuo mukavasti sitten sulaa tuossa, kun ottaa käellä kiinni lämmin hanska, niin se sitten mukavasti tahmaantuu tuo. Ja sitten se niin vähän liiskaantuu ja sitten tulee kyllä tosi liukkaita. Että en oikein tykkää näistä lumihommista. Siinä oli puhe tuossa, että asiakas saa siitä jollekin tuttavalle vietyä sitten tai annettua tuosta muutaman pölkyn sahaukseen ja sitten noita otettiinkin noita vähän paksumpia pätkiä
tuota tyvestä. Tämä nyt tietysti, kun tämä tammikin, tämä on niin mutkainen puu tästä, että tota, siitä ei kovin pitkää pätkää tältä ylempää sit saa. Ne on niin mahdottoman mutkaisia nuo latvaosat. Mutta tuolta tyvestä sitten kun kaavettiin ne loput tuohon, niin siitä otin kaksi aika hyvää pätkää. Että, mutta ne on kyllä aika painavia, että saa nähdä, saako ne tuota takapihalta sitten nostettua kyytiin. Mut sen näkee sitten vähän tuonempana. Kyllä. Siitähän ne lähtee. Hiljalleen. Oho. Tätä on aika moinen läjät mesuja. Mitä? Aika moinen määrä tulee noita mesuja. Joo. Oliks meillä puhe, että nuo pätkitään polttoon noin? Joo. Vai teet se ite? Pätkis siihen, kun sulla on vehkeä. Selvä, joo. Niin mä vähän muistelin, että oli silloin puhetta. Joo, ne sitten tosiaan pätkittiin nuo kaikki oksatkin tuota, niin polttopuumitta. Ja siitähän on sitten videopätkää siinä toisen osan loppupuoliskolla pikkusen on, ei oo paljon sitä itse pätkimispätkää, mutta on sitäkin pikkusen. Ja se on tosiaan tuolla pikkusahalla, tuolla pikkuekkolla, eli 2511 tessimallilla. Eli se on tuo niin sanotusti yläkahvasaha. Ja sillä oli kyllä kätevä sitten pätkiä ne pienetkin oksat siitä polttoon. Että se on niin köykäinen tuo saha, ja sillä jaksaa kyllä mukavasti sit sahata. Olisikohan kaksi tankillista mennyt tuossa pikkusahassa pensaa ja sitten vielä tuolla 550-sillä sitten siivosin nuo paksummat osat. Sillä sai sitten puskulla tehtyä nuo paksummat, se on sitten taas nopeampi. Mutta se on kuitenkin niin paljon painavampi saha, 3 kiloa kyllä painaa enemmän, niin tota, kyllä siinä tietysti aika nopeammin sitten alkaa voimitkin kupeneet tämmöisellä pienemmällä sahalla. Noin menee ensimmäisen puun. Toinen latva lähti sinne. Ja nehän on hyvä tuohon, ne menee kaikki samaan nippuun. On sitten siitä mukava siivota, kun ne on ihan siksakkis. No ei ne kyllä oikeastaan siksakkiin edes mennyt. Aika kivastihan ne jäi tuo latvaosa tuonne yhteen suuntaan. Joo, pikkasen tässä aina tää kuvakulma hämää, että siitä mihinkä suuntaan mikäkin on niin kallellaan tai vinksallaan, niin sitä ei tästä videolta ihan näe. Mut nuokin oli, kun ne tuntui, että se ei kovin paljon aina mene yhteen suuntaan, kun sit se saattaa tehdä 45 asteen käännöksen tuo latva, ja sit se taas se painopiste muuttuu johonkin. Ja minä otin tässäkin niin kohtalaisen lyhkäisenä pätkinä näitä sitten alas. Se on kuitenkin aika painava puu, niin se on huomattavasti paljon mukavampi tuossa tiputella niitä vähän ikään lyhyttäisempinä pätkinä, ja tuota, etenkin tuolla maassa sitten on niitä mukavampi temuta, kun ne on sitten vähän lyhyttäisempiä jo valmiiksi. Et siinä ei montaa sahausta enemmän joudu sitten tekemään, mutta se on tietysti tapansa kullakin. Ja täytyy kyllä sanoa, että yllättävän hyvin leikkaa tuokin. Tuossa on nyt se 12 tuumainen laippa on tässä nyt kiinni. Ja tota, sanotaan, että jäistä tammee, niin minun mielestä 25-kuutioinen kone menee kyllä aika kivasti. Et tietysti kyllähän se isompi saha menee leikkaa nopeammin, mutta onhan se aina niin kuin painavampi. Että jos puussa joutuu pidemmän aikaakin olemaan, niin kyllä se keveys sitten aika useasti vie niin kuin voiton siitä hommasta. Ja siitä tosiaan kannattaa katsoa sitten se toisen osan sieltä loppupäästä sitten, niin siinä sitten näkyy hyvin, mitenkä näpsäkkä sillä on tuolla sahalla tehdä. Kyllä se alkaa olemaan tämä puu, tämä ensimmäinen puu, niin muutamaa pätkää vaille valmis. Sitten taisi lähteä viimeinen. Otetaanpas puheet maasta. No niin. Tän melkein kyllä sanot, että hokannut tonnekin suuntaan kaavettu vähän pitempänä. Se on nyt siinä. Tosi nätti työ. Mitä? Tosi siistii työ. No joo.
toistaiseksi. Tehuun viet. Ai hitto. Näet nyt ylhäältä mihin se kaatuu. No kyllä se niinku silleen, siihen silmä sitten tottuu, että mihin suuntaan se on kallellaan vähän. Ja tietysti siinä pitää ottaa tuulen suunnat huomioon, etenkin sit kun on lehtipuussa tai havupuu, niin se ottaa aika paljon tuulta kuitenkin tuolla, että jos se tuulista ja puhaltaa johonkin päin, niin sit pitää kompensoida sitä sahaussuuntaa ja pitopuun paksuutta. Ja sit se, että vielä, että jos se nyt tippuu alaspäin, niin mihin se lähtee tuulen vaikutuksesta menemään? Nimenomaan, no kato, mullahan on, taisin kertoakin, sillä on iso koimu kaadoin ja jäkkäinen oli tarkoitus kaataa. Oli tyyli keli, mutta tuli tuulen puuska, niin se... Se ottaa tuuli, toi koivukin, että jos siinä on paljon lehteä, niin se on tosi kova tuulipinta. Joo. Et sit kun se puuska tulee ja se tulee pahimmassa vaiheessa, niin se on kyllä ottaa. Sen takia, jos on hyvä tasainen tuuli, niin se ei ole ihan niin paha vielä, mutta noi puuskaset kelit, niin ne on kyllä kaikista pahimpi. Et silloin melkein minäkin aina yleensä lopetan, kun ei se, siinä ei tiedä sit mitä siinä tapahtuu. Niin siitä tapahtuu ihan mitä vaan. No kyllä, ja just kun se tulee niinku ihan yks kaks yllättäen. Oma tauko, miettimistauko tässä. Et mitä tehdä? Jos ottais kuitenkin tästä nyt nämä tästä pois. Vitsi tuo tuuli on kyllä, kun se työntää vielä ton lumisateen naaman. Tästä tuli tällainen talvinen päivä. Ei kummikaan vissiin ihan huonoa keli kaataa. Mitä? Ei vissiin ihan huonoa. No ei tässä nyt toistaiseksi vielä ainakaan. Kun ei nyt ihan tolkuto pakkane on. Noin sitten päästään jo toiseen puuhun käsiksi. Ja kyllä joo, että siinä on aika paljon tullut sitten tuolta kysymyksissä tuolta täältä tupeen puolelta, että mitenkä joku kannattaa tehdä ja onko joku jotakin sääntöjä, miten ohjeistuksia, miten pitää mikäkin kaataa. Ja kauheastihan niitä ohjeita on, mutta käytännössä tässä puunkaadossa, niin niitä vaan täytyy, ne tulee sitä kokemuksesta, että osaa lukea sitä keliä, osaa lukea puuta, miten se käyttäytyy. Ja ei ole yhtä ohjetta, miten se puu pitäisi kaataa. Ja se on sitten sitä kokemusta ja ammattitaitoa, että osaa miettiä, mikä on oikea tekniikka, uskaltaako tätä tästä laskea, mihinkä tuo menee tonne, miten nämä kulmat vaikuttaa, mitenkä, etenkin näissä kiipeilyhommissa, että mihin se niin kuin oksa tippuu ja jos tosta ottaa pois, niin vaikuttaako se johonkin toiseen painopisteeseen ja näin päin pois. Et se on, niin kuin, se on tosi monimutkainen paletti sitten, mistä se kaiken kaikkiaan koostuu. Että jos videolla näkee, että joku teki jotenkin tässä kohteessa, niin se ei sitten taas toimi jossakin toisessa tilanteessa. Et sen takia näistä ei välttämättä kannata ottaa niinku mallia tästä videosta. Joo. Me oli aina se apin. Aika luontevan näköistä toi liikkuminen. Joo, ja sitten otetaan vielä kiinni tosta miettimisestä, että tämmönen kiikku on monimutkainen puu. Mistä joutuu tuolla sitten tuolla puussa miettimään, että mitä tekee ja mistä ottaa. Ja monesti on ehkä tehnyt jotakin suunnitelmia jo tuolla maassa, että otetaan tuo ensin, sen jälkeen tuo ja sitten hypätään tonne ja toi ja toi ja toi. Mutta sitä joutuukin välissä sitten muuta, että hetkinen, nyt ei olekaan hyvä ottaa tätä, että joutuu niinku muuttamaan sitä suunnitelmaa. Ja niitä ei kannata pelätä tietysti. Suunnitelmia joutuu muuttamaan ja sitä niinku joutuu vähän tavallaan johtamaan niin sanotusti satulasta sitä hommaa. Että ei sitten tapahdu vahinkoja.
jos sillä sit huomaa, että voi vitsi, että emme voikaan tästä mutta tehdä, että tässähän voi käydäkin köpeilysti. Sitten se pitää tehdä se suunnitelman muutos. Ja niin kuin tässäkin jouduttiin sitten miettimään, mitä tehdään. Pienestä pojasta asti enokaa opetti sahaamaan, että ei näitä ihan hetkessä opi. Joo, en usko, että ihan viikossa menee tuolla. Joo, näinhän se on, että kyllä niitä tunteja vaan vaatii lajissa kuin lajissa, että sitten se on ihan vaikka otetaan joku musiikki tai sitten nämä liikuntalajit, niin kyllähän se vaatii satoja, tuhansia tunteja, että sitten tulee niin kuin hyväksi siinä lajissa. Ja minä en väitä, että minä olisin tässä puukaatolajissa kovin hyvä, mutta vaikka noita tunteja onkin jo aika kivasti takana. Ja joo, aika moni onkin kysynyt, että miten pitkään olet näitä hommia tehnyt. Ja kyllähän se silloin teinipoikana jo alkoi kiinnostaa tuo sahan käsittely. Silloin tosiaan Eno opetti sitten veipojan mehtää, että alahan saha, siinä on sahaa ja siitä vaan alat kaatamaan. Ensin leimattiin jotakin puita, että tuosta nuo puut pois ja sitten kun vähän aikaa se silmä jo tottui siihen, niin sitten alkoi itsenäisesti, että tämä ja tämä puu pois. Ja ei muuta kuin anna välillä, että piilaa sitä ketjua ja piilaa nyt vaan ja ei muuta kuin anna mennä vaan. Ja kauhea luotto oli tietysti, että sai sitten tehdä sitä hommaa ja ei sitä nyt hyvänä aika muuten voisi sitten oppiikkaa, jos ei sitä pääse tekemään. Tietysti ne pitää sitten näille junnuille ja aloittelijoille valita ne kohteet semmoista, että siellä on niin kuin sitä helpompaa työtä ja pääsee tutuksi sen kanssa. Ja tietysti voi käyvät mettäkouluja ja vaikka minkä näköistä kiipeilykoulua ja muuta. Ja lähdetään ihan nollasta, ettei ole sahaa oikeastaan pietty käsissä ensinkään, niin vaikka käy muutaman vuoden koulun, niin ei siinä kuitenkaan sitä sahauskokemusta sitten tule niin paljon kuin sitä sitten siinä työelämässä. Että kyllä se kokemus tulee siitä tekemisen kautta. Näin se vaan on monessakin lajissa. No niin, tässäpä se meni tämäkin video melkein niin kuin höpötellessä jonniin joutavia. Ja minä melkein täältä studiosta käsin lopettelen nyt nämä höpötykset tähän, sieltä tulee vielä jotakin, saattaa tulla jotain kommenttia sieltä maastosta ja jatketaan sitten täältä ääneen sitten siinä kakkososassa, mikä tuleekin sitten ihan muutaman päivän päästä, pannaan nää silleen lyhyellä aikavälillä. Mut minä kiittelen studiosta ja palataan asiaan. Se on moikkelis koikkelis. Tää lähteekin sit tällasena. Sit minä lähden ton. Mitään köyveä vetää mitään. Mitä? Siitä ei mitään hyötyä. Ei, menen tonne ylös ottaa tuolta noin pienemmillä pätkillä noin alas. Tuo ei vaan tipu niskaa tuo yksi tuota.